Moto jäi seisoon. Nyt! Ota Okku huomioon, että teillä on siinä lagia siinä puheessa. Ettekö te yksi hyppi ja sitten muut yrittää hyppiä saman tahtiin? Okei, mä hypin. Tosta ei tule ikinä mitään. Okei. Okay. Se on hieno homma siis. Tuo on hieno oikeesti, että jos on niinku kaksi tyyppiä samassa blokissa ja kun ei oo PvP päällä, niin te ette pääse siltä pois. Tuolla bulldogki vaan kattoo tuolta ylhäältä. Joo. Nyt ne pääsee pojat vapautteen sieltä. Eikä päästä. Edelleen vaan hytkyttelevät hyppiä siinä. Oskari pisti tälle uudelleen esteen. Ite pääs pois. Jekku. Ei ne osaa siltikään tulla. Moto jää varmaan siltikin vaan hytkymään ton. Onko mukki pois? No, ei onnistunut. Siinähän on. Miks tässä on muuten koko matkalla laitettu pressure play tänne kirkkoon? No, se näyttää hyvältä. Ai joo, okei. Okay. Moto, sä oot tyhmä. No. Odotan klikkeen. Hei, tuossa on yksi niin tyhmä rope. No arvaa, mihin se yksi terveys menee. En tiedä. Villagerit saa 12 kirjailla saa yhden emeraalin. Hyvä diili. Joo. Minä kanssa katsoin, että tulpa semmonen kauppias, että ei tarvitse asioida sen kanssa. No. Oi. Mikä tää valkoinen oli näitä NPC-ammateilta? Eikö se oli se kirja, Libreirian, mikä tää? Motolla on kuninkaan kruunu. Moto. Moto on kuningas. Ei sitä on virallisesti kruunattu. Onko se nimetty kuninkaan kruunuksi? Ei. Jääks yhden nimetä? Eli meillä on nyt yksi villageri. Seuraava kanssa on just jonkun... Paljon tiedä paljon sellaista, joku sitten mä varmaan, tai joku 12 pystyy nimetä tommosen. Ei ruunut sen, niin... Varmaan dynkkyä paitoveli. Täällä kertoo tuo mahdollisuus uudelleen. Hei muuten, katosko, mihin se pudotti ne mun miekan ja kaiken muun, kun se muuttuu? En tiedä, ei siellä ollut mitään siellä huoneessa. Ne katoo, ne katos. Ne on ikävää. Mut hei oikeesti, miksi rakentajalla oli timumiekka? Koska Janna oli timumiekka. Miksi sulla on rauta-armorit? Koska mä oon niin hyvä. Sä alkaa huono. Selitys. No hei. Niin huono sen takia sulla on armorit. Sano mieluummin näin sen läpi.